Luise Leskinen ei myönnä pelkäävänsä kuin kahta asiaa, byrokraatteja ja fyysistä kipua. Molempiin hän on ehtinyt tutustua riittävässä määrin elämänsä aikana. Pian 50 vuotta täyttävää Juise Leskistä haastattelee illan punaisessa langassa Maarit Tastula. Parikymmentä vuotta sitten Juise Leskinen julisti äänekkäästi Suomen kansalle, ettei elämästä muka selviäisi hengissä. Mutta kuinkas kävi? Laulaja itse eli kuin viimeistä päivää, mutta henki säilyi ja elävä. Kaikki mikä ei tapa, se vahvistaa, sanoo suomalaisen rockin legenda viittä vaille 50. Miten sä itse luonnehtisit itseäsi? Oletko optimisti vai pessimisti? Mä nyt yleensä kieltäydyn kaikista ismeistä, mutta jos pitää valita noista kahdesta, niin kyllä mä oon optimisti. Miten se ilmenee? Mä täytän kuvaristikoita kuulakynällä. Onko nämä viimeiset vuosikymmenet sun elämässä, onko ne ollut tuulisia vuosia? No mä oon kyllä koko lailla sitä mieltä, että mun 5 tuulista vuosikymmentä tässä käynyt läpi, että kyllä ne kaikki on enemmän tai vähempi. Aika jo jopa myrskyisiä. Ja ihan alusta pitää nuo myrskyä alusta riittää. Pitää, joo. Tuultahan pitää olla, se raikastaa ilmaa. Vuonna 83 sä lauloit vielä uhmakkaasti, että sitten kun tulee se kuolema, on ihmisen vastaan pantava. Vieläkö sulla on samanlaista taistelutahtoa? Kyllä joo, se kuolema tietysti täytyy käsittää vähän, ei aivan sananmukaisesti, se tarkoittaa enemmän tämmöistä lamaantumista. Mä oon katsellut Suomen Kuvalehden merkkipäiväpalstalta itseni ikäisiä ihmisiä ja kyllä aika suuri osa niistä on semmoisia, että ne on ikään kuin valmiita. Ja mä en kyllä omalle kohdalleni sois semmoista, mä en halua olla valmis. Keskeneräisyys on kiinnostavaa. Keskeneräisyys on paljon mielekkäämpää. Mistä kohdasta sä oot kesken? No tuosta vyötärön seudulta en. Kaikin muin tavoin kyllä. Eli vielä tavoitetta riittää? Kyllä joo. Siis mä oon rajattoman utelias edelleenkin. On hirveän paljon asioita, joista mä en tiedä mitään. Ja suuri osa on semmoisia, joista aion ottaa jotakin selkoa. Yhdessä sun kipaleessa sanot myös niin, että vahvimmat miehet ei ehjiksi jää. Joo, se on kappaleesta Pidä vakan alla kynttilää. Sitä se lause ei ole minun, se on lainattu erästä tuota noin Tauno Palon esittämästä kappaleesta. En muista mikä. Taisi olla tämä, se ruusu on puhdasta purppuraa. Ja sehän nyt pitää paikkansa, oli se kenen laulussa tahansa. Niin se on totta, ei ironiaa. Ei se ole ironiaa missään tapauksessa. Mistä kohdasta sinä olet sitten mennyt rikki, jos et ehjäksi jää? Minä olen myönnyt rikki useasta kohdasta, mutta toistaiseksi maksa on alin ja pää on ylin. Et sillä välillä ne rikki menevät tapahtuneet etupäässä tuolla ihan huipulla, sekä fyysisesti että psyykkisesti. Mutta kaikki on jollain tavalla kokoon kursittavissa vielä. Kyllä joo, ja kyllähän se niin on, että mikä ei tapa, niin se vahvistaa. Alussa on aina äiti, tai niin kuin sillä Juankoskella ilmeisesti sanotaan, niin alussa oli ääti. Sä oot kirjoittanut jopa sen nimisen runokokoelmankin. Oliko se jonkunlainen kunnianosoitus sun omalle äidillesi? Kyllä, se oli myöskin omalle äidille kunnianosoitus, mutta ei suinkaan pelkästään. Minun äidilläni on ollut äiti, ja minun isälläni on ollut äiti, ja minun lapsillani on ollut useitakin äitejä. Eli äidit ovat erinomaisia? Kyllä, ehdottomasti aivan välttämättömiä. Isästä nyt aina ei tarvitse olla tietoa, mutta äidistä melko usein on. Ei aina, mutta melkein aina. Kirjoitit runossasi, että hänen elämänsä oli niin uskomaton, että jos sen kirjoittaisi näytelmäksi, niin kukaan ei uskoisi.
Hän oli 13-vuotias impilahtelainen teini-ikäinen, kun talvisota alkoi. Joutui lähtemään evakkoon, palasi sittemmin takaisin Impilahdelle ja kun jatkosota alkoi lähetä päätösvaiheita, niin ei muuta kuin karkuun taas. Ja joidenkin vaiheiden monimutkaisten polveluiden jälkeen hän päätyi Juankoskelle, meni naimisiin isäni kanssa ja alkoi lisääntyä. Mm. Ja Karjalan evakkoja ylipäätään katsottiin sillä lailla vähän niin kuin, että jos ei ne nyt ihan ryssiä ole, niin sit siitä pahempia. Ja kieli oli väärää ja ruokailutottumukset olivat vääriä ja tietysti koko sotakin saatettiin hyvinkin pistää karjalaisten syyksi, että se ylipäätään syttyi. Köyhyyttä oli ja lapsia syntyi 5, 3 kuoli, mies kuoli, anoppi kuoli, kaikki kuoli. Mikä se hänen selviytymisreseptinsä on mahtanut olla? Oletko päässyt selville? Äiti on tietyssä määrin fatalisti ja tietyssä määrin semmoinen tyyppi, jota mikään ei horjuta. Hän on nyt tehnyt kuolemaa viimeiset kohta 40 vuotta, eikä ole vieläkään kuollut. Mm-hmm. Et juuri tämmöinen tyyppi. Onko sun äitis koskaan moralisoinut poikaansa ja pojan risaista elämäntapaa? Ei. Ei ikään. Ei ole varoittanut viinan vaaroista? No on varoittanut tietysti jopa pitkän tukan vaaroista, mutta ei, ei mitenkään moraalisesti, vaan lähinnä niin kuin tällai äidillistä huolestuneisuutta osoittain. Että sun tulee yhteiskunnassa vaikea olla, jos sulla on tommonen tukka. Tai sun on vaikea niin kuin sopeutua mihinkään, jos sä juot noin paljon. Mutta ei siinä ole mitään moralisointia ole. Nyt sitä tukkaongelmaa ei nyt ihan tällä hetkellä. No ei sitä juomisongelmaakaan oikeastaan varsinaisesti ole. Tarina kertoo, että sua usein otti päähän niin sanotusti. Mitä se tarkoitti? Se tarkoittaa käsittääkseni sitä, että mä en oikein ikinä ole voinut sopeutua mihinkään. Ja mua on aina ihan siis kakarasta saakka kismittänyt se, että mua neuvotaan tai opastetaan tai johdetaan tai ohjaillaan. Ja mä oon aina siis vuoden ikäistä saakka pyrkinyt tekemään jotain omaperäisiä ratkaisuja. Se on joku kromosomihäiriö tai jotain, jolle mä en voi mitään. Mutta mä oon oppinut elämään sen kanssa. Mä oon ihan pienenä jo karannut vaunuista ja uhannut mennä auton alle tai sitten poiminut kukkia äitille. Eli niin sanottu häiriöaltis yksilö jo silloin? Niin joo, kyllä mä oon aina ollut vähän semmoinen vaikeasti käsiteltävä. Minkälaista poikaa luulet, että äitisi toivoi sinusta? Teitä on 2 veljeä nimittäin. Herraa. Herraa? Työläisperheessä lapsilta toivotaan aina herraa. Minkä sortia herraa? Kravattikaula. Se oli tärkeintä. Se oli, ei mulla ollut mitään merkitystä. Insinööriä tietysti, koska mä pienen olin kiinnostunut kaikesta. Rakentelin pahvista kaikkea ja luin kaikkia tämmöisiä sillat. Esimerkiksi on kiinnostanut mua aina sellaiset tavattoman paljon. Ja tämmöiset vesillä liikkuvat kulkuneuvot, laivat, veneet, kanootit, kaikki tämmöiset. Luuletko, että ihan oikeasti äidille oli pettymys, että pojasta ei tullut krakakaulaista insinööriä, vaan ainoastaan Suomen tunnetuin iskelmäsanoittaja? Mä luulen, että se on pettymys vieläkin. Ihan oikeasti? Joo, siis eihän ihminen petty siihen, että hänen toivomuksensa eivät toteudu, vaan siihen, että hän on tullut toivoneeksi jotain älytöntä. Eikä hän tavallaan voi antaa kuitenkaan anteeksi sille, joka on toteuttanut hänen toiveensa ylivertaisesti jotenkin toisin. Vaan se, että hän on nyt tullut haksahtaneeksi toivomaan jotain semmoista, mille ei ollut mitään käytännön mahdollisuutta olemassa. Teitä oli siis 2 veljeä. Sinusta ei tullut maisteria. Ei, minusta tuli maisteli. Tuli maisteli. Maisteli. Useamman tieteen maisteli. Mikä sellainen kuva sulla on isästäsi? Hyvin utuinen ja hämärä, epäselvä, liki olematon. Miksi? Hän ei ollut koskaan kotona. Eli reissumies vai? Hän sekä kävi aika lailla reissutöissä. Hänellä oli useamman ammatin paperit perstaskussa. Hän muun muassa käsittääkseni ampui Siilinjärvin Juankoskin rataosan kaikki kallioleikkaukset. Tai ei ampunut, panosti. No tietysti ne joutui ampumankin. Tämä oli maalari. Ja sitten hänellä oli tämmöisiä aikaa vieviä harrastuksia. Muun muassa hän oli harrastaja-näyttelijä.
Minkälaisia muistikuvia sulla on ihan konkreettisesti isästäsi? Mä pääsin oppikouluun, niin isä antoi mulle rahaa, ei paljon, mutta se oli niin harvinainen ele, että mä muistan. Hänellä oli itseltään jäänyt koulu kesken ja hän sitten kovasti luotti siihen, että minä, niin kuin isät aika usein toivovat, minä sitten paikkaan hänen tekemänsä erheet. No hän nyt ei ehtinyt nähdä sitä kuin runsaan kuukauden, kun mä olin oppikoululainen. Mutta kuitenkin, että se on jäänyt mieleen. Miten isäsi kuoli ja milloin? Näytelmäkerhon harjoituksiin 61. lokakuussa. Ja viimeiset sanat olivat vielä tukkioilla näytelmästä Tolarin repliikki Ottia tuota. Siis ihan oikeasti? Ihan oikeasti. Näin minulle kerrottu. Minä en ollut paikan päällä. Näin on kerrottu. Tietysti legendat on aina legendoja, että niistä nyt ei niin. Niiden todenperäisyyteen ei välttämättä kannata ihan kallion lailla uskoa, mutta kuitenkin. Eli kuinka vanha sä olit silloin? Mä olin 11. Miltä se tuntui pienestä pojasta? Ihan mun lähimenneisyydessä, koska menneisyyttä niin 11 vuotta enempää ei ollut. Niin oli jo tapahtunut. Sisko oli kuollut, tosin mä en silloin vielä ollut syntynytkään. Veli oli kuollut, toinen veli oli kuollut, mummo oli kuollut, sitten isä kuoli. Siis 10 vuoden aikana. Tai siis oikeastaan 5-6 vuoden aikana 4 kuolemantapausta, niin ei se nyt enää sitten tunnu mieltään. Eli kuvittelit, että tämähän on ihan luonnollista niin, tämä kuoleminen. Että, niin, että elämä on vaarallista, joka elää kuolee. Siis 60-luvulla ei tietysti tarvinnut kapinan kovin kummoinen olla, että siinä kirkonkylä oli jo järkytyksestä väärällään. Kukikas paita riitti ja tämmöinen velttokävely. Ja sitten 60-luvun lopussa, kun mulla rupesi olemaan pitkä paltto ja pitkä tukka ja helvetin pitkä kaulaliina, niin se riitti. Niin kuin tällainen kapinoitsijan merkiksi. Ja pitkä tukkakin olisi mennyt läpi siinä vaiheessa jo 67, 8, 69 viimeistään, jos siinä olisi ollut minivokue. Ai se oli kova sana. Kova sana, joo. Ja silloin pitkä tukka kelpuutettiin, kunhan se oli laitettu jotenkin. No mäkin sitten menin kampaamaan. Tää on hassu tarina. Menin kampaamaan, että laittakaa minivokue. Ei noin pitkään tukkaa saa minivokue, mutta laita maksivokue sitten. Sitten se kähersi sitä jotenkin. Ja kun mä tulin ulos sieltä kampaamasta, niin kauhea sade. Ja se meni aivan jumalata Jimi Hendrixille koko lantun. Mä olin niinku kahden pyykkilaudan väliin jäänyt. Mutta olo oli kuin Jimi Hendrixin. Niin, ihan kuin olisin nukkunut jossain aaltopahvikasassa. Juankoski oli siihen aikaan tehdaspaikkakunta ja Leskisten suku kuului duunari siipeen, voisi sanoa niin. Miten se työväenluokka näkyy ja tuntui sun omassa nuoruudessa? Se näkyy sillä, että kaikkia tehtaan, tai siis yhtiön järjestämiä tämmöisiä vapaa-ajan mukavuuksia oli kaksi. Toinen työläisille, toinen herroille. Kesänviettopaikkoja oli työläisille ja herroille. Saunoja oli työläisille ja herroille. Eli kahtia jaettu maailma. Kahtia. Kunnan valtuustossa oli työläisiä ja herroja, eikä muita. Eli TPSL ja kokoomusta. Mm. Ja osuuskauppoja oli kaksi. Urheiluseuroja oli kaksi. Pankkeja oli 7, 2600 asukasta varten. Jokaiselle omaan laatuunsa. Joo. Paras kaveris oli apteekkarin poika, se oli, niin oli säädytöntä. Kyllä joo, mutta sitten jossain vaiheessa kyllä seurusteltiin ihan sujuvasti myöskin tehtaan isännöitsijän lasten kanssa, että eikö se aiheuttanut enää mitään. Mulla oli niinku kavereita ihan duunariperheestä. Ja sitten ihan niin korkealta hierarkiasta kuin Juankoskelta löytyy. Tai mulle se ei ollut ikinä mikään kysymys. Mutta jäikö se jotenkin lapsuudesta perinnöksi, että tämä vastenmielisyys tällaisia kahtia jakoja kohtaan? Oikeaa ja vasempaa, molempia puolia kohtaan? Ei se oikeastaan mitään vastenmielisyyttä, on välinpitämättömyyttä. Mä en kerta kaikkiaan tunnistanut semmoisia rajoja. I come,
Ootko sä koskaan elämässäsi osallistunut esimerkiksi vappumarssille tai mielenosoituksiin? Ei. Et koskaan? Ei. Onko sulla periaatteellinen syy siihen? No ei se mikään periaate. Mä vaan inhoan laumoja. Mikä laumassa on vikana? Se on naurettava. Eikö siellä tunne ihminen olonsa turvalliseksi? En minä halua tuntea oloani turvalliseksi. Kuka seikkailija haluaa tuntea olonsa turvalliseksi? Jos se haluaisi, niin ei se seikkailija olisikaan. Mutta tunnetko sä ihan oikeasti lähes paniikkia, siis jos sä joudut tämmöiseen isoon porukkaan? Kyllä joo. Joukkoon. Ensinnäkin mä oon niin jumalattoman ujo, että se häiritsee minua, koska mulla on hyvin äkkiä semmoinen tunne, että kaikki tuijottaa mua, koska kuitenkin mä jollakin tapaa erilainen olen. Ja laumahan on sitten semmoinen, että jos sä nostat yhden lampaan takajaloille, niin ei se vielä ole ihminen, mutta jos nostat lammas lauman takajaloille, niin kyllä se jo ihmislaumasta käy. Mm. Mitä ihmiselle siis tapahtuu, jos kun hän massaan asettuu? Hän hylkää ihmisarvonsa. Miten? Aivoille ei enää ole mitään käyttöä. Mikä siinä johdetuksi tulemisessa nyt niin väärin on? Yleensä johtajat johtavat harhaan. He voivat johtaa liikeyritystä, he voivat johtaa puoluetta, he voivat johtaa mitä hyvänsä. Mutta ihmisiä ei kykene johtamaan kukaan, koska ihminen joka tapauksessa käyttäytyy täysin arvaamattomasti. Ja sitten taas toisaalta, kun tämä liike tavallaan, mikä se nyt onkin, missä ihmisiä johdetaan, menee tavallaan munilleen tai haaksirikkoon tai päreiksi, niin se ainut, joka siitä pelastautuu, on se johtaja. Ja nämä lauman jäsenet sitten maksaa laskut. Eihän sinä aina käy. Presidentinvaalien esimerkiksi ennen ja miksei aikanakin juuri tämän prosessin aikaa, aika moni suomalainen tuntui taas kerran kaipaavan vahvaa johtajaa. Siis ihmiset itse haluavat olla mukana. Totta kai ne haluavat olla mukana, silloin ei tarvitse käyttää aivojaan. Aivojaan kun käyttää, niin voi löytää itsensä ja helvetin moni ihminen pelkää juuri sitä. Miten sä itse luokittelisit? Siis ootko sä suorastaan ääriindividualisti? En, minä en ole mikään isti, enkä missään tapauksessa ääri. Eli molemmissa päissä oli vikaa. Molemmissa päissä oli vikaa. Kuljet omia polkujas. Niin, se on ainut vaihtoehto. En mä voi tehdä mitään muuta. Tarkoittaako se silloin myös, että kannat myös vastuun teoistasi? Kyllä, kuka ne kantaa, jos en minä. Ihmiselämä perustuu juuri siihen. Totta kai toisistakin täytyy kantaa vastuuta. Mutta ainoastaan sillä edellytyksellä, että he itse myöskin huolehtivat siitä, että heillä on vastuu, jonka kantamisessa voi auttaa. Ja suuren johtajan joukossa, niin se vastuuko siirretään sitten sille johtajalle? Se siirretään sinne toimeenpanevalle komitealle. Mm. Semmoinenhan sieltä aina kuitenkin löytyy. Sekö on vaarallista? Se. Siis ylipäänsä yhteiskunnassa. Se. Nimenomaan. Että ihminen luopuu omasta vastuusta. Mistä sun turvallisuuden tuntee syntyy siis omassa itsessäsi? Täytyyhän ihmisellä sellainen olla. Siihen on muutamia tärkeitä seikkoja. Mun täytyy tietää sijaintini koko ajan, sekä ihan fyysisesti. Ja hyvä, ettei mulla ole GPS-mittaria taskussa koko ajan. Ja mun täytyy tietää, missä päin mikäkin ilmansuunta on. Ja sit jos mä oon tietyn mittaisen rupeaman istunut tuolista ja miettinyt jotain asiaa, ja se alkaa vähitellen kirkastua, niin silloin tuntuu hyvin turvalliselta. Minä on edelleen olemassa. Se on sentään se tärkein. Mulla on hirveä määrä tärkeitä ihmisiä. Vaimo, lapset, kaikki. Läheiset, kaverit, työtoverit, kaikki. Äärimmäisen tärkeitä ihmisiä. Mutta niitähän ketään ei olisi, jos minua ei olisi. Eli se tärkein ihmissuhde olet sinä itse. Se, minkä kautta minä kaikkia mittaan, tai minkä kautta minä kaikkia harkitsen, ja minkä kautta minä kaiken tuloksen saan tavallaan itselleni selityksessä, on minä. Ja tämä on juuri se, mitä ihmiset yleensä itsessään pelkää, se minä. Eivätkä ainakaan uskalla tunnustaa, että se kaikkein tärkein ei, on siis sen minä. Takia pitää olla koko ajan musiikki täysillä ja sen takia pitää olla telkkarin päällä ja sen takia pitää olla rahaa pirusti, ettei vaan joutuisi itsensä kanssa tekemisiin.
Oletko sä usein joutunut silmäkkäin myös sen itsesi kanssa, joka nyt ei ole välttämättä kaikkein kovin mieluinen henkilö? Minä olen joutunut pysähtymään lukuisia kertoja. Mutta jo monta kertaa niin, että se mitä mä olen tavannut, niin se minä ei ollut läheskään mieltä ylentävä. Mutta sekin täytyy hyväksyä. On minussa piirteitä, joita minäkään en voi sietää. Saatko sä enemmän anteeksi kuin muut ihmiset? No en mä tiedä. Ehkä se huumori sitten niin kuin tavallaan tulee balsamiksi haavoihin saman tien. Että jos toi nyt sanoikin tylysti, niin se ei ehkä ollut ihan tosissaan. Mm. En tiedä, mutta hyvin harvassa tapauksessa on jäänyt semmosia kaunoja, että olisi pitänyt viikkotolkulla pyydellä anteeksi. Olen minä sitäkin joutunut tekemään, mutta perin harvoin. Miten sä itse suhtaudut muutokseen henkilökohtaisessa elämässä? Minä kaipaan sitä. Minä en aina rakasta sitä, enkä minä aina hyväksykään sitä, mutta sehän nyt on semmoinen ehdoton välttämättömyys. Mutta hirveetähän täällä olisi, jos kaikki olisi samalla tavalla kuin vielä 54. Mm. Meillä olisi vielä Paasikivi presidenttinäkin. Mutta onko se vähän semmoinen romanttinen ajatus, myös ajatus siitä, että liikkeellä on oltava hintaan mihin hyvänsä koko ajan? Joo, siis liikkeellähän tässä ollaan joka tapauksessa. Mennään, maapallo menee akselinsa ympäri hirveätä vauhtia, 40 000 kilometriä 24 tunnissa. Näillä leveysasteilla tietysti vähemmän, se menee hitaammin. Me mennään koko ajan 29 kilometriä sekunnissa auringon ympäri. Niin liikkeellähän tässä on oltava. Tuo on hyvä syy, minkä takia ei kannata sohvasta nousta, kun on liikkeellä niin, joka tapauksessa. Niin. Niin, ajattelen, jos junassa on ravintolavaunu niin, että joutuu kävelemään veturia kohti, niin menee jo aika lujaa. Mutta liikkeellä on oltava, se on siis ehdoton vaatimus. Mutta eikö se ole myös semmoinen vanha rockmiesten legenda on tämä ajatus, että kulkija luonnoltaan? Joo, mutta ei tämä niinku sillä tavoin romanttinen periaate ole. Tämä on totta kai toteutunut myöskin sillä tavoin, mutta kyllä se on paljon syvällisempi ajatus. Että ei tietty levottomuus totta kai ole hyväksi. Mutta juuri se, että täytyy ajatella niin, että puukin, vaikka se on hyvin tanakasti juurillaan, niin sekin liikkuu koko ajan. Siinä tapahtuu koko ajan jotain. Normaali kokoinen koivu juo vettä päivässä 600 litraa. Et siellä tapahtuu koko ajan jotain hirveätä vipinää. Ja se on tärkeää ihmiselle myöskin. Että oli se liikkeellä oleminen mitä tahansa, vaikka sitten istuisi nojatuolissa, niin jotain pitää tapahtua. Pelkääkö ihmiset sun käsityksessä mukaan ylipäänsä muutosta? Ei ne mitään muuta pelkääkään. Miten se ilmenee? No, ei haluta somaleita Suomeen, kun se on muutos. Eikä haluta naista presidentiksi, kun se on muutos. Tai ei uskalleta ottaa. Eikä haluta, että palkkoja tarkistetaan, kun se on muutos. Mitä haluta muuttaa jotain? Eli tämä muutosvastarinta on syvällä. Kyllä, joo. Ihmisessä. Se on pelko. Mutta onko se sinulle itsellesi ihan tuntematonta? Muutoksen pelko? Niin. Mua muutos kiinnostaa. Totta kai se vähän niin kuin oudoksuttaa ja hieman arkailenkin sellaisen edessä, mutta se on välttämätöntä. Eikö ikä tee tehtäväänsä? Eikö se muutoshalukkuus vähene, kun ikä tulee lisää? Ei, kiire vähenee. Olen huomannut sen, että mitään ei kuitenkaan tapahdu heti. Semmoista muutosta ei olekaan, mikä tapahtuisi yhdessä yössä. Me ennen kimpassa kuljettiin, mutta sinä pääsit parempaan kyytiin. Sinä lähdit ja unohdit minut kokonaan. Multa ovet rautaiset suljettiin, sinä sekosit johonkin lyytiin. Nyt sä minua herjaat ja sinun uudet kaverit mua pitää pilkkanaan. Jyrki, Jyrki, älä tyrki, Jyrki, tee joskus miehen työ. Jyrki, Jyrki, älä sanojasi syö. Mihin sä muuten uskot? Että on olemassa voimia, jotka ovat suurempia kuin äänestää kerran 4 tai kerran 6 vuodessa. Sä et ole koskaan äänestänyt sivumennen sanoen. En. Mutta se on niinku vanha periaate, josta olet pitänyt lujasti. Ei se ole periaate, se on käytäntö.
Mä en ole löytänyt vielä ketään, jota minun oman arvon tuntoni antaisi periksi äänestää. Mutta uskotko sä Jumalaa? Kyllä. Niin sun yksi kokoelma sun nimeltään Jumala on. Mm. Ja sekään ei ole ironiaa. Ei. Tosin siinähän minä en ilmoita uskovani Jumalaan. Minä ilmoitan uskovani siihen, että Jumala on. Mm. Ja se on. Miten se ilmenee? Tämä on vähän... Minulle se ilmenee sillä tavoin, että okei, palataan vähän taakse. Niin kuin, että maapallo pyörii, kiertää auringon ympäri ja akselinsa ympäri. Ja aurinkokunta menee hirveätä vauhtia tuolla pitkin galaksia. Ja me siellä mukana. Ja että tämä makrokosmos tavallaan toistuu ihan samanlaisena rakenteena mikrokosmoksessa. Eli joku virusviljelmä tai bakteeriviljelmä on ihan samanlainen kuin koko universumi. Jokaikinen perhe, jokaikinen ihminen, kaikissa toistuu tämä sama rakenne. Ja sen takia ne niin kuin koko lailla harmonisesti tulevat toimeen keskenään. Se on jumaluutta. Se on sitä, että ihminen jossain vaiheessa oivaltaa olevansa osa tätä maailmankaikkeutta. Ja Jumala toisaalta voi olla se 85% meidän aivokapasiteetista, mitä me ei koskaan uskalleta tai osata käyttää. Ihminenhän käyttää aivojensa tehosta 15%. Koska jos se käyttää enemmän, niin se sekoo. Se on niinku pakkovaitakamaa tai köysi. Sitä varten toi köysikin on tässä. Ja se on se Jumala. Että ihminen tietää, että se on, mutta siihen ei saa mitään yhteyttä, koska niin pitkälle ei uskalleta mennä. Eikä ole mitään syytä uskaltaakaan, koska siellä sitten hajoaa. Ja Jumala ei voi todistaa. Ei, mutta ei sen olemassa olemattomuuttakaan voi todistaa. Onko Jumala sitten järjestys? Joo, tietyllä tavalla. Mutta ei se ole mikään tämmöinen viivasuorien rivien ja ruutuasemakaavan järjestys. Mä en ole ikinä nähnyt mettää, joka olisi kasvanut ihan suorissa riveissä, paitsi jos se on istutettu. Mutta sitä se ei metsä olekaan. Eli sun Jumala siis rakastaa hyvin monimutkaisia ristisanan tehtäviä. Niin, no mä en taas niinku Jumalaa sillä lailla käsittäisi niin paljon persoonaksi, että siihen sisältyy tämmöisiä rakastamisen tai vihaamisen tai koston käsitteitä. Totta kai luontokin kostaa, jos sitä kohdellaan väärin, tarpeeksi pitkään ja tarpeeksi ankaralla kädellä. Kyllä sieltä tulee takaisin, ihan taatusti tulee. Mutta se sun oma Jumalan kuvas ei ole siis tämmöinen isähahmo? Ei. Koska siitä ei sulla ole juurikaan kokemus. No ei. Tai jos se on, niin sitten se on samalla tavalla pois kuin isähahmokin. Mutta sun noissa vanhoissa teksteissä vilahtelee yllättävän paljon tämmöistä hengellistä sanastoa. Siellä puhutaan Lutterista ja siellä puhutaan epäilevästä Tuomaasta. Mutta aina aika usein pistät uskon ja kirkon vastakkain. Miksi? Joo, siis nehän on ihan eri asioita. Tai ne menee siinä järjestyksessä. Ensin on usko, mikä on hyvin jalo ja kannatettava ajatus. Sitten tulee uskonto, joka tarkoittaa niin kuin useamman ihmisen yhteistä uskoa. Josta taas ei voi olla mitään takeita, koska kommunikaatiohan pelaa aina vain yhteisillä sopimuksilla, jotka jokainen käsittää eri tavalla. Ja kirkko on sitten se organisaatio, joka on jo vaarallinen. Koska silloin ihminen tavallaan niin kuin on heittänyt kaiken vastuun käsistään ikään kuin Jumalalle, mutta kirkolle tosiasiassa. Ja siitä puuttuu se muutos. Siitä puuttuu se muutos. Kun sä katsot omaa elämääsi taaksepäin nyt ja mietit sen poljentoa ja sen rytmiä, niin minkälainen se tahti on ollut? Minkälainen rytmi sieltä löytyy? Niin, minä tietysti mielelläni katsele taaksepäin. Mutta se tahti on ollut... Tai siinä on ollut oikeastaan aika useampaakin tahtia, jopa yhtä aikaa ja päällekkäin. Monessa tapauksessa on aivan turhan kiivas. Monessa tapauksessa hyvin epärytminen. Ja monessa tapauksessa täysin hallitsematon. Mm-hmm. Että siinä on niinku sävellys vienyt soittajaa, eikä soittaja sävellystä. Elikkä sinua on heitelty elämän virrassa, etkä sinä ole heitellyt itseäsi? Ei, kyllä minua on heitelty, mutta turhankin useassa tapauksessa minä olen kyllä suunnilleen tarjoutunut heiteltäväksi. Mm. En minä ketään syytä mistään, paitsi yhteiskunta.
Mikä sun elämässä on ollut, voisiko sanoa, pahin alho, missä oot käynyt kääntymässä? En mä tiedä, tässä nyt voisi dramaattisesti sanoa, että maksakirroosi oli semmoinen, mutta näin jälkikäteen, jos nyt on pakko katsoa taaksepäin, niin on. Loppujen lopuksi ei ollut mikään alho, koska se oli Tampereen yliopistollisen sairaalan 12 kerran. Eli se oli lokakuu 88, niin se oli tämmöinen yksi ratkaiseva kuukausi. Se oli ratkaiseva hyvin monessa mielessä. Se pakotti pysähtymään ja antoi toisaalta hyvän pätevän syyn kieltäytyä siitä helvetillisestä menosta, mihin minä olin ajautunut tai jopa niin kuin omaehtoisesti hakeutunut. Mikä se jama oli, missä sä olit siihen aikaan? Mä en ikinä ehtinyt tulla selväksi, kun piti taas lähteä meneen ja krapulassa sitä ei voi tehdä. Eli sulla oli pitkä ryyppyputkiko takana? No ei se nyt kovin monta vuotta ollut, mutta ihan tarpeeksi. Siinä oli avioero ja kaiken näköistä keikkailuloppuja. Mä muutin ja kaikkea tämmöistä. Se oli semmoinen tilanne, josta ei oikein saanut kiinni mitenkään. Että oli pakko pysähtyä. Jos mä en olisi tullut niin kipeäksi, niin mä olisin kuollut. Mikä se sun tämmöinen ulkoinen tilas oli siihen aikaan? Musta oli parikymmentä litraa liikaa nestettä. Ja vaikka mä näytin niin läskiltä, niin musta ei ollut grammaakaan rasvaa. Ei niin paljon, että olisi saanut voileipäkeksiä peittoon. Mä olin pöhössä. Kertakaikkiaan pöhöttynyt. Et tarvinnut heijastimia, niin kuin itse olet todennut. Mä en tarvinnut heijastimia, mä olin niin keltainen. Kun mä seisoin liikennevalossa, niin sokeet lähti yrittämään katua, kun maksa piipitti siihen malliin. Kyllä mä olin todella kipeä. Etkä jaksanut siis oikeasti kävellä kuin muutaman kadun kulman? 2 korttelia. Jos oli kitara mukana, niin 1,5. Et nukkunut, et syönyt? En nukkunut, en syönyt. Ja mitä siitä oli tuloksena? Mä soitin lekurille, että kirjoitapa mulle semmoinen paperi, ettei mun tarvii niin kuin väkisin tehdä näitä hommia, mitä pyydetään ja vaaditaan ja osittain semmoisia, joihin on jopa lupautunut. Niitä ei ollut kyllä paljon. Hän tuli sitten ja oli kirjoittavinaan paperi, mutta sanoi, että kirjoitanpa toisen paperin, että menet taussiin tutkimuksiin. Sillä reissulla mä olin 28 plus 12 vuorokautta. No mikä se diagnoosi oli? Kirrosis hepatis megalomanika. Megalomanika oikein. Joo, mä olin suuruuden hullu. Suuruuden hullu, maksakirroosi. Joo. Entäs ilmeisesti suurimittainen, mä en tiedä miten se. Entäs muut elimet? Onko ne vielä jollain tavalla kasassa? Ne on täysin, ihan niin kuin niitä olisi ikinä käytetty. Jopa oma tunto oli puhdas. Mitäs oot sairaalahenkilökunta, niin minkälaiset ennusteet he sulle antoi silloin, kun sä tulit sinne? 50-50. Niin, että se oli ihan oikeasti tosi vakava paikka. No heidän mielestä. Mun mielestä ei ollut. Joudutko sä käymään jotenkin elämääs pikakelauksella? En mä suhtautunut siihen mitenkään niin kuin hirveän totisesti. Vakavasti kyllä, totta kai. Koska kyllähän mä siivosin tapani niin saman tien. Eli se viinalla lotraaminen loppui sitten siihen? Se loppui siihen paikkaan hyvin pitkäksi aikaa. Ja on kyllä pysynyt sen jälkeenkin. Äärimmäisen sääntillisenä, voisi sanoa. Aika hauskaasti kuvailet jossain kirjoituksessa sitä, että sun piti niinku käynnistää oman ruumiin uudestaan. Joo, se touhus ihan omiaan. Siis se kulki sitä reittiä, jonka minä olin sille viitoittanut. Kunnes elimistö sitten teki semmoisen topun, että ei, nyt me mennään kiville. Ja nyt on pakko jarruttaa. Täyttää höyryä taaksepäin. Kauanko se toipuminen kesti? No suunnilleen. Sanotaanko, että pikkusen runsaan vuoden päästä mä olin jo studiossa taas, tein hyvää jälkeä. Mutta sä oot itse jossain tekstissä kirjoittanut, että hän juo ja juo, kunnes juopuu ja taakastaan hetkeksi luopuu. Eli onko siinä nyt joku sun filosofia? Kyllä. Se on sitä rentoutta. Kyllä, nimenomaan. Tai oli. Heittää sen tympeän rutiinin pois.
selästään edes toviksi. Tietysti jos siitä juomisesta tulee yhtälaista rutiinia kuin mikä hyvänsä, niin sittenhän se ei ole enää kiva eikä lainkaan rentouttavaa. Mitäs tällä hetkellä kuuluu tähän maailmaan? Juotko sä vielä? No melkein voisin sanoa, että en. Toki minä käytän alkoholia edelleen, mutta missään tapauksessa alkoholi ei käytä minua. Mm. Eikä lääkärit ole sulle alkoholistin titteliä antaneet? Ei, kolmelta on kysynyt, mutta... Tai en oikeastaan lääkäriltä, vaan kolmelta varten otettavalta instanssilta, eli Tahossin päihdeklinikalta, psykiatrilta ja A-klinikalta. Ja kaikki ovat todenneet, että ei sinusta alkoholistia saa millään. Mm. Jos minua joku keksisi ruveta nimittelemään alkoholikoksi, niin sen nimityksen kyllä ottaisin vastaan yhtä mieluusti kuin kunnia tohtoriuden. Koska nämä ismit ja istit on sulle vieraita. Ismit ja istit on tosi vieraita vastenmielisiä. Mm. Sitä paitsi jos alkoholismi, niin kuin sanotaan, on sairaus, niin minkä takia meillä on diabeetikkoja, tässä yksi epileptikkoja, kroonikkoja, reumaatikkoja, alkoholisteja. Mm. Eikö me olla alkoholikko? Sovitaan niin. Niin, se ei kuulostaisi miltään uskonkappaleelta eikä ideologialta, vaan sairaudelta. Mitä sä elämässäsi pelkäät eniten? Byrokratia. Fyysistä kipua. Onko fyysinen kipu sun mielestä siis paljon pahempi asia kuin esimerkiksi se kuviteltu kuolema? Oh. Miksi? Niin tietysti jos kuolemaan liittyy myöskin fyysistä kipua, niin sitä on aika hirveetä. Mm. Kyllä jokaiselle pitäisi olla semmoinen joko äkillinen tai muuten arvokas lähtö. Mutta sulla ei ole tällaista Woody Allenmaista kuolemanpelkoa. Kyllä, se on tietysti Woody Allenmaista, että mä kovin mieluusti siteeraan Mr. Allen, että en minä kuolemaa pelkää, en vain halua olla paikalla, kun se tulee. Mm. Se on aika monessa sun laulussasi mukana tämä kuolema-ajatus ja varjo. Niin, no koko minun elämänihan minä olen joutunut tilanteisiin, jossa joku läheltä lähtee niin sanotusti saappaat jalassa. Kolme sisarusta, mummo, isä. No nyt alkaa mennä kavereita jo. No, sitten meni serkku, sitten meni vaari, sitten meni kolme muusikkotoveria, hyvin läheistäkin. Pellonpää yksi niistä. Pellonpää oli sitten vähän myöhemmin jo oikein läheinen ystävä. Niitä on ollut koko ajan, niin ei siihen voisi niin kuin hirveän vakavasti suhtautua. Että jos mä olisin ottanut ne kaikki niin kuin äärimmäisen totisena vastaan, kyllähän ne tietysti pysähdyttää. Mutta jos mä olisin suhtautunut niihin totisesti, niin mä olisin varmaan mennyt itse saman tien. Eli silloin juuri kun niitä vähän huumorilla yrittää. Kyllä joo, siis Pellonpäähän oli suunnilleen testamentikseen määrännyt, että itkeä saa, mutta surra ei. Kuinka usein sua oikein kovasti ahistaa? Viime aikoina entistä harvemmin. Mä en oikeastaan muista, koska mulla olisi ollut semmoinen todella ahdistava tilanne. 97 syksyllä, joka sitten kyllä huipentui jo aika pahaksi. Tämmöiseksi depressioksi. Depressio moderaatta F.32. Tarkasti sanottuna. Joo. Kela tarvii tämmöiset kooditukset. Mm. Eli keskivaikea masennus. Keskivaikea masennus. Burnoutiksi sitä sanotaan. Onko se sama juttu? No se on koko lailla sama. Mm. Tai sun kohdalla se syntyy myös siitä kiireestä. Niin, joo. Se ei oikeastaan syntynyt kiireestä. Se syntyi siitä, että kun... Iso työ oli valmis, oopperan käännös, joka oli aika vaativa. Ja mä onnistuin siinä todella hyvin. Niin mä en ehtinyt purkaa sitä jälkeistilaa, joka on armoton tyhjyys. Ja sit semmonen, että kuitenkin on vielä ikään kuin jotakin kesken, joka oli ollut syntymässä siinä ohessa. Ja joka olisi pitänyt osata jättää niin kuin vähäksi aikaa kokonaan käsittelevistä vaille. Antaa olla vaan ja kelata tämä tyhjyys niin kuin loppuun. Mutta sitten siinä tapahtui niin hirveitä katastrofeja, niin kuin, joista on turha puhua sen yksityiskohtaisemmin. Pieniä vastoinkäymisiä. Pieniä vastoinkäymisiä, tarpeeksi traagisia, että jo vielä ulkomailla. Että mä hortoilin 3 päivää Pariisissa tietämättä, mitä helvettiä mä siellä teen, minkä takia mä sinne ylipäätään olen tullut. Mutta oliko se vielä... sieltä suoriuduin sitten Tampereelle, niin saman tien kutistajalle ja sairaslomaan.
tälleen. Ja se meni sillä ohi. Mä en halunnut mitään lääkitystä edes. Mä en halunnut mitään muuta kuin sitä kiireettömyyttä. Ja se sairausloma-paperi turvasi sen. Sen perusteella sattui kieltäytyä mistä tahansa. Eli juuri muun muassa siksi kiireettömyys on aika muun muassa siksi. Juttu. Se on ehdoton vaatimus. Olemassaolomme perusta. Kiireettömyys. Yksinäisen, joskus siihen hermostuu. Halki aavikon jäisen, rämmin kunnes havahduu. Kadehdi en niitä, jotka luotuja on kaksoiselämään. Joskus tuntuu, etten kunnolla saa edetyksi tätä yhtäkään. Pelottaako sua itse asiassa sitten ihan oikeasti tämä vanheneminen? Mikä vanheneminen? No se, kun mittariin tulee lisää lukuja. Ei mitään pelkäämistä siinä. Sitähän mä oon tehnyt jo 50 vuotta. Mutta eikö 50 ei ole mikään semmoinen rajapyykki? Ei, sehän on muitten juhla. En mä ole edes huomannut. Siis mä oon joka vuosi täyttänyt vuosia. Mikä tää nyt 50 on sen kummemmin? Mut huomaatko sä itsessäs mitään semmosia vanhenemisen merkkejä noin ihan konkreettisesti? Sillä, että ei ole enää niin kiivas. Eikä ole niin kiire. Siitä sen huomaa. Onko tämä kiireettömyys sulle nyt tällainen tärkeä? Se on ollut aina semmoinen haave ja nyt on vähitellen oppimassa rakentamaan elämänsä niin, että se kiire ei mahdu sinne mitenkään. On niin kiire, että ei ehdi edes kiirehtiä. Se on luovaa joutilaisuutta lähinnä. Tämä, että on aika olla omien ajatustensa kanssa. Minä en lainkaan pelkää omaa itseäni enkä omia ajatuksia, niin minä viihdyn niiden parissa. Eli toljottelet. Niin, kattelen ikkunasta ulos.